No niin, terve kaikille ja takaisin kodin parissa, kun tämä headset-farsi saatiin pois alta. Ja kattokaa, DLC Collection 2 is available. En osta! Maksaan ihan liikaa. Ihan ylihinnoiteltua sonta. Playing with original maps only. Download all DLC content you are entitled. En. You can't make me. Anyhow, kuulin, että tähän tuli päivitys juurikin ihan tässä pari päivää sitten, joka muokkas M16 niin, että se ei oo hanurista. Joten kokeillaanpa, että pitääkö tämä paikkansa. Otetaan Akimbo tosta, koska Akimbo MP19 on jotenkin niin OP:ta ja mä oon niin siis niinku don't give a shit, että mä voin käyttää niitä. Slide of hand totta kai, kaikki käyttää sitä. Ja. Katsotaan, jos saa tosta kivoja killstreakkejä tänään. Strike package, assault, UAV. Otetaan vaikka toi strafe run. No niin, ja neiku sitten pelaamaan. Face off, mitä helvettiä? Mä oon ollut niin kauan, mä en oo pelannut tässä niin pitkään, mä en yhtään tiedä mitä noi on. Jos joku haluaa ja jaksaa, niin voi vähän infota mulle siellä kommenteissa, että mitä kaikkea tässä oikein tapahtunut. Tosin sen mä oon kuullut kans, että tämä X-Jaws, YouTube-kommentaattori, useat varmaan teistä tietää sen, niin on avautunut YouTube-kanavalla, että MV3 ja Kodi on kuolemassa ja tää ei oo yhtään niinku ennen. Ja mä oon vaan silleen niinku, että Kodi on aina ollut yksi meihemi, että niinku mä en nyt ihan tiedä, mitä se oikein voi huomata tässä. Mutta nyt loppuvalitus, mennään pelaamaan. Onhan kaikki muuten nähnyt Black Ops 2 multiplayer-traileri jo. Mä edelleenkään en pidätä hengitystä, niin että se olisi niinku paras kodi tähän asti, mutta sanotaan näin, se näyttää hienolta, mutta se attachmentti, millä näkee seinien läpi, niin vähän sen arveluttaa. Hei! Yhtä paskataan kuin ennenkin. Tästä mä en vaan osu. Joo, mutta tuntuu hyvältä pitää taas vanhaa headsettiä päässä, niinku että on vaan ostettu uusi. Se vanha oli jo siinä kunnossa, että siitä maali putoili ja se mäti ja vasen sanka meinasi irrota koko ajan, piti liimata takaisin, mutta kyllä nää on vaan niin paljon paremmat kuin ne asukset. Niin paljon paremmat kuin ne asukset. Etenkin tää mikki, koska te ette kuule semmoista löytyy passohuminaa kaiken yli. Toisin kuin niissä asuksissa. Vähän volyymiä. Noniin. Ouch. Vihollisen takajalat tulossa. Enemy hind. Mulla pitäisi olla joku Stingeri-klassi jossakin. Voitais katsoa, jos mä saisin ton paskiaisen alas. Älä ammu! No se ampu. Katsotaas. Joo, tossa noin. Koska ei sitä kukaan muu tee. Kaikilla muilla on liian kiire saada quickscope-killejä. Get down! Ja miksi mulla on PP, te kysytte? Cause I don't give a flying fuck! Why hello there, pally! Pitäis ehkä jotain dead silencea... Ai, jotain dead silencea käyttää, niin nää omat jalanäänet ei hämäis tässä. Ei saakeli, ei tuu mitään. Mä muistan, että MP2, niin oli ehkä kaikista parhain käyttää niinku headsettiä, koska ne pelaajat piti sellaista saakelin meteliä, kun ne liikkuu, että ne oli helppo kuulla ihan mapin toiseen päähän. Black Opsissa sitten niinku vähän vaihteli, että milloin edes piti mitään, ja MP3 on vaan sille ehkä vähän laskettu. Paitsi en sitä tiedä, oliko tässäkin se, että kun oliko se nyt se... Muista yhtä, että mikä perkki se oli, mutta joku perkki oli, että kuuli askeleet paremmin. Se voimisti niitä jotenkin. Oi, siellä oli semmonen. Ei hitto, että on muuten huono klassi. Miksi mä edes käytän tätä? Eihän myö mitään killstreakkejä tässä pelissä saada, mutta
Kai mä voisin pelata enemmän kuin yhden matsin. Ja mä kuolin taas. Okei, nyt juman kautta. I'm not playing around, you know. Ja tosiaan, mä en käytä facecamia mun kodivideossa, koska se on tyhmä. Se oli vaan testi silloin. Mä käytän mun kauhuvideoissa facecamia sitten. Tai jos on jotakin, missä voi tulla jonkinlaisia reaktioita, mutta en kodivideoissa. Ei siinä ole järkeä. Ai. Se oli huono esimerkki. Sinne tommonen. Tuolta tulee joku. Sulla on ehkä shieldi, mutta no vittu. Puukoti vahingossa. Come on! Kato! Näin niitä tapetaan! Ja saakeli istuta siellä fucking käytävässä. Nössöt. Ei. Mä muistanutkaan, että tämä mappi ihan näin tämmönen oli. Onkohan mä jo tottunut Black Opsiin vai kun mä pelasin sitä kerran silloin vai mikä tässä on, mutta... Aivan joo, mulla on nyt nää supportit käytössä, eli ei oo väliä, että vaikka mä kuolen välissä. Se tarkoittaa, että mä en oo yhtään pro ja nyt mun pitää hävetä ihan pirusti. Ei, sieltä tuli joku. Aha, okei. Okay. Ai. Ei, mitä hemmettä täällä tapahtuu? Finn, fucks you up. No se on varmaan kovakin jätkä. Joo, otetaan ihan uusi matsi vielä. Tosta ei ollut mihinkään tosta matsista. Tehdään se joku ihan tosissaan hyvä klassi ja kokeillaan saada hyvä peli. Sanotaan näin. Mä yritän saada hyvän pelin nyt. Niin ja joo. Okei, katsotaan. Mainstream. ACR. Noi. Steady. Quick draw. Explosive damage. Mä voisin ottaa tän. Okei, mä käytän mainstreamia seuraavassa matsissa. Carbon, so. Se on ihan hyvä rata se. Nyt vähän niinku unohtui se M16 juttu, mutta don't give a fuck. Ostin uuden hiirimato myöskin. Täällä fucking... Tää on tommonen Stealth Series 4 HD. Ja havaa kai sen Stealth Series tekstin takia se maksoi juman kautta 20, mutta... Täällä lukee, että... Että tää pinta tässä hiirimatossa koostuu kymmenistä tuhansista valoa heijastavista mikroskooppisista pisteistä. Elikkä, niinku, onks ne upottanut sinne 1000 miljoonaa timanttia vai mikä ihme siinä on, että ne nimen lisäksi, mikä tästä tekee näin pirun kallin. Mut on tää ihan tämmönen liukas ihan jees. Alko käymään toi vanha hiirimatto nimittäin vähän pieneksi ton uuden isomman hiiren myötä. No niin, Carbon. Onhan täällä sentään yksi tai kaksi järkevä ihminen vielä. Sitreppi olisi yksi perkki jo. Kokeillaanpas nyt. Oikein niinku kunnolla. Saada hyvä matsi, kerrankin. Sit on pitkä aikaa, kun mä oon saanut videolle hyvää matsi. No niin. Johnny McFly. Nice name, mate. Butcher them now. Show no mercy. Sen tätä ylimääräinen PC:llä pelailu on jo vaikuttanut mun tähtäämistaitoihin niin paljon konsolilla. Mä tonne ilmestyy heti jo. Mut nyt ei ketään. Hyvin outoa. Hyvin epätavallista.
Okei, sieltä putos joku. Hetkinen, tästä tulee... Onks tässä double XP tällä hetkellä? Taitaa olla. Tossa on vihollinen, miksei kukaan tee sille mitään? Tyhmät oma. Tossa on vihollinen, miksei kukaan tee sille mitään? Tehkää niille jotain. Niinku ampuminen on yksi vaihtoehto, mutta... ees jotakin. Annatte niitten vaan olla. Okei, hitmarkeria tuli sieltä, mutta... ei tehny mitään. Pihihihi! Se oli semmonen säikähdyksellä. Säikähdyksellä vedetty. Joo. Täällä vetää. Okei, siellä vasemmalla oli joku, mutta tossa on kans yksi. Se putos siihen. Sä lähet siitä. Oikein oivaa, oikein oivaa. Katotaanpas. Elikkä lyödään UAV päälle. Sen jälkeen kokeillaan tällä. Okei, tosta tota toi. Voi vitun persen naama. Okei. Muta kuono hiljaa. En ole rasisti. Se oli vitsi. Lopettakaa. Eiks kukaan on delaa? Ei kukaan. Kaikki on sisällä. Ulkona on hyvä sää. Miksi kaikki on sisällä? Pelaamassa kodi. Aha. Ammukset vähissä. Well, that is not good. That is very, very bad. Käytän kaikkia mahdollisia resursseja, mitä minulla on. Yo, what up? Oi, mate! Shit. Täällä on joku. Ei! No, terve. Ei, ei, ei! Mitä mä teen? No niin, hieno. Tapoin sit itteni. Näin pelataan kodia. Jop, terve! Sun kaveris just kuoli. Ei! Siltikin, vaikka Martyrdomia on aina nerfattu ja nerfattu ja granaattia on nerfattu ja nerfattu, niin silti se on ongelma, kun se tapahtuu. Mutta tämä Martyrdomihan on poistettu ihan kaikessa olemuksessaan, niin se on poistettu Black Ops 2:sta Last Standin ohella. Siinäkin meni ties kuinka kauan niillä apinoilla siellä pelistudiolla älytä, että siitä ei pitänyt kukaan. Terve. Mitä yrität? Taas sillä purot... Sama jätkä, siltä putoo toi granaatti koko ajan. Sieltä Hedu. Terve. Ei kuollu, goddammit! Putos. Tässä kuolla. Tänne tulee kohti joku. Siitä mä oon varma. Mä katson, mä tiesin! Mitäs teet täällä? Hei, mä en hei käyttää mun killstrikke. Oho, väistä! No se oli hyvä matsi. And that's how you do it!
Joo, itse asiassa mä taidan pistää tän renderöitymään ja pelata hetken aikaa ihan itekseen. Pitkästä aikaa. Jostain syystä nyt tuntuu oikein hyvälle. Oikein hyvä.